Tänään Santerin huone. Tuossa on kori. Ja missä pallo? Pallo. Sä löysit sen pallon. Nyt heitetään kori. Antakaa jokaisesta heitosta yhden Patrik. Se heittää jokaisesta heitosta. Te annatte mulle yhden liiken. Ja sieltä yksi liike. Tähän videoon. Ei. No tehdään 2 liikeä. Ei. Nuutti, nyt alkaa mennä liian. Ei. Nuutti, Ja 3. liike. Ei. Katso. Siis 4. liike. Se tulee ole. Ei. Sieltä tulee 4. liike ja 5. liike. Ja tämä viimeinen liike ja muistakaa tilaa kanava. Nupasa. @nupasa YKK.